Maurin päivä. Mauri herää tapansa mukaan, kun aurinko paistaa hänen silmiinsä. Hän lähtee aamukävelylle rauhaisaan Vivamon ympäristöön. Mauri kohtaa vanhoja vihollisiaan ja piiloutuu lipputangon taakse. Isonen ja leiriläiset lähestyvät tietä pitkin. Mauri pakenee paikalta. Mauri rentoutuu rankan pakoyrityksen jälkeen kivelle. Mauri! Ja kuitenkin Mauri joutuu leiriläisten uhriksi ja pelivälineeksi. Mauri katuu elämän päätöksiään. Mauri voittaa tuuren pingiksessä 100-0 ja juhlii voittoaan aurinkoisella kuningaspaikalla. Tämän upean luomuksen ovat tehneet Mauri, Liisi, Viivi, Tuomas, Selma ja Elmo.